Huotari! Joka lähtee sieltä saman tien kohti reiliin. Pipslice-reiliin vähän tää. Miikka taitaa olla tässä kolmessa puolessa varmaan tää kontassa viimaisessa. Mikä luokan kokeneempiä ihmistaitia, eli Esmonta tai vanhemmat kirjoittaa. Ehkä et saa kesteri aina. Aina tyylikäs. Kyllä. Kuolleja siellä. Kokeilkaa perässä. Kyllä, vielä viikaa temppuu. Miikka Huotari, hyvä radio on jälleen kerran. Miikka osaa näitä.